show, Pokemon Go, mukavaa, se on koukuttavaa, ulos jengi houkuttaa taas. Kaupassa toiset asiakkaat naurun tikahtuu, kun sarkastinen koittaa nappaa kassajonos Pikachu. Ranneke kädessä ja kartallesi pompsahtaakin Sarmanderi. Jos joutuu pätlää mukana on aina varma vesi. Onneksi on Squirtle Pokepallossa ja poistun voittajana tästä talosta. Yeah! GPS päällä päivällä ja yöllä on tutka auki. Asfaltti viidakos tai viidakos kuin pulpasauri. Niin paljon pyydystettävää ja siksi en lopeta ennen kuin on napannut niistä joka ikisen. Kamat messii, selkää mun reppuuni. Nyt on mun vuoro, unohtakaa äsketsumi. Turha enää arvutella tuleeko muutos. Musta tulee uusi Pokemon kouluttaja numero uno. 150 taskuhirviö. Viikossa tehtiin maailmanlaajuinen ilmiö. Etin pokestopit hätsää munat. Kunnes joka kyvikin on vallattu. 7 päivässä maailma rakennettiin. Ei kun netti ja Pokemoneja etsii. Sulle Tinderi, mulle Pokedexi. Ukkosissi, Digimoni helvettiin. En enää pelkkää nobody. Jalkapallot otan kouraani ja pääsen jatkaa jälleen yhden miehen showtaani. Lipalla viino kuule slogani. Aukaset korvasi himovalla vähän se nukkuas nurlasu saatana näkenen. Mulla on kure, jätetään lure, pidetään yhtäni homma tekuse. Eli naikani ristimä taivaksi kunhan on netti ja GPS paikalli. Näin viikossa maailmamme muuttuu, ei se rasenen siihen puuttuu. Mut silloin kun Pokemon ei uupuu vuoden ympäri mä tuijotan ruutuun. Pistää kumpas mottoni vielä, silmät auki siellä moottoritiellä. Pokemonit reppuni, vapise äsketsumi. Tai huilu löytyy yöllä sinun rektumist. Pokemon fiilis, valitse tiimi. Brokin tavoin pyydystän kaikki vaik silmät kiinni. Ennen harmitti jollei saanut berberi aamu. Nyt ainoa murhe vaan kun jälleen serveri katuu. Mä tulin ottava mitä mulle kuuluu. Master Ballin Mewtwo ja sen koko julkelu. Ja pane kaikki 150 taskuhirviö. Viikossa tehtiin maailmanlaajuinen ilmiö. Etin pokestopit hätsää munat. Kunnes joka kyvikin on vallattu. 7 päivässä maailma rakennettiin. Ei kun netti ja Pokemoneja etsii. Sulle Tinderi, mulle Pokedexi. Ukkosissi, Digimoni helvettiin. Ja pane kaikki 150 taskuhirviö. Viikossa tehtiin maailmanlaajuinen ilmiö. Etin pokestopit hätsää munat. Kunnes joka kyvikin on vallattu. 7 päivässä maailma rakennettiin. Ei kun netti ja Pokemoneja etsii. Sulle Tinderi, mulle Pokedexi. Ukkosissi, Digimoni helvettiin. Kai 150 taskuhirviö. Viikossa tehtiin maailmanlaajuinen ilmiö. Etin pokestopit hätsää munat. Kunnes joka kyvikin on vallattu. 7 päivässä maailma rakennettiin. Ei kun netti ja Pokemoneja etsii. Sulle Tinderi, mulle Pokedexi. Ukkosissi, Digimoni helvettiin.